Hyvää päivää! Perjantai 9. päivä maaliskuuta. Tämmönen tuli postissa. Latviasta asti on tullut kortti. Katsotaan sitä vähän kohta. Tämmönen päivä on täällä. Nyt ei mennäkään jäälle. Nyt alkoi tää GoPro toimimaan. Elikkä... löysin tällaisen piuhan täältä. Toinen piuha. Niin nyt tää alkoi toimia, tää puhelinkin. Elikkä... se oli siinä piuhassa vika tossa puhelimessa. Mut sitten samaan aikaan mulla oli GoPro niinku... koneessa kiinni, niin sit sekin alkoi toimia jotenkin. En mä tiedä, oliko se just samalla sekunnilla, en mä kattonut niin tarkkaan, mutta ihan siinä sen jälkeen alkoi GoProkin toimia, tai tää lataus. Et jotenkin joku tossa USB:ssä niinku on, ne oli eri USB, niinku, ihan kun ne olisi jotenkin kytkös, siis jotenkin. En mä taju, ei noita voi tajuta normaalilla järjellä. Mutta nyt kuitenkin toimii, että jokuhan olisi jo todennut, että nyt tuli tunnit täyteen GoProssa, mutta ei ne tunnit nyt niin nopeasti tule täyteen. Ne on yleensä just tommosia jotain ihme henkimaailman asioita ja sitten ne alkaa toimia taas yhtäkkiä. Joo, katsotaan, no ei tuolla uutisissa niin ihmeellistä ole, että katsotaan tätä, luetaan tästä vähän, mä en tiedä, kuinka paljon tästä voi... no, luetaan tästä jotain. Suurterveiset täältä Latvian jäkeköpistä, ei kun jostain jutusta, sinne Vihtiin. Katsotaan, tuleeko tämä tällä kertaa perille. Tuli perille. Juu, komeita, joo, kuvassa komeita, joo, ei tässä sen kummempaa. Mutta juu, kiitos, kortista tuli per, nyt toimii. Elikkä onko se sitten toi... 1A4, eli siinä viimeksi ei ollut vissiin sitä, en mä tiedä, mutta nyt toimi. Kaikki alkoi toimia yhtäkkiä. Eilen meni kaikki pieleen ja nyt sitten taas alkoi toimia kaikki. Ihmeellistä, se olisi naisten päivä, tai eilen mentiin naisten logiikalla. Joo, no niin, mitäs sitten täältä löytyy? Rocketman. Olisikohan tänään pitänyt mennä Rocketman? Olisi varmaan sekin saatu toimimaan. Mutta... Ui. Ai niin. Ja eilen, kun mä olin pyörällä siellä työkkärijutuissa, niin juman kautta taisi olla liian vähän päällä. Sen videon klipin jälkeen niin ihan oli niinku... mä ajattelin vähän, että pitäisi siivota siinä. Niin ei jaksa sit edes... ei mitään jaksanut tehdä. Oli koko siitä iltapäivästä nukuin niin kuin, tai makoilin siinä koko. En jaksanut tehdä yhtään mitään. Mut silti ei unitu. Niin kuin, oli semmoinen niinku, en mä ollut varsinaisesti kipeäksi tullut, mutta ihan niin kuin kuuma oli joka paikka. Oli niin kuin, ihan kuin olisi ollut saunassa ollut. Niin kuin, ei ollut kuumetta, mutta niin kuin, kuuma oli niin kuin, semmoinen ihme oli, tai ei kuuma, mutta tai siis, en mä tiedä mikä se oli, mutta siis, että ei jaksanut tehdä yhtään mitään. Mutta silti ei saanut unta, se on ärsyttävää. No joo, mutta kuitenkin, että liian vähän ehkä, ei kannata liian nopeasti vähentää, vai kun nythän alkoi olla lämpenemmäkin liukkatötö tätä kelit alkamatta. Niin, mutta eilen olikin sitten vielä, mä otin yhden takin vähemmän. Oli mun silti kaksi takkia siinä. Mutta eilenhän oli kylmä vielä, tosi kylmä kun ajoi fillarilla. Niin sitten se näki sitten illalla, se huomasi kannattiko. Jotenkin nyt ei puhuta enempää, kun alkaa änkykönkykänkykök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 
Joo. Ai, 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 kyllä nyt kelpaa taas olla täällä. On niin siistiä. Ei meinaa rekka päästä, kato, ei meinaa päästä ylös, eikä pääsekään. Suttii tyhjää. On siinä hiekkaa, mutta on se niin painava, että ei se pääse. Ei pääse. Sielläpäs alkokin oikein kunnolla lunta ripeksimään. Taitaa tulla talvi.